Joo. Se on vaikka vaellus on vaivaista. Oli niin osuva tuo laulu, että vaikka vaellus on vaivaista. Mutta aina tällainen huonommin kuin huomenna, mutta paremmin kuin ei. Onpa se. Tämä olisiko taas? Älä. Pane siihen, pane siihen. Kiitos. Yksi pala sosiaali ja maito. Riittääkö yksi pala? Riittää, riittääkö. No. Joo, kyllä se riittää. Sitä tuo Thank you.
Thank you.
tuo rukkeli hyvin, että näin on puolella tässä. Se on hyvissä. Terve. No, tässä Särkun kanssa. No niin, joo, hyvä. Niin. Kävin siellä Laukkalassa viimeksi. Ai jaa, me ei tuota... Me messussa. Joo, oltiin, me ei pystynyt pakkoon me, joskus. Me, joskus pitää olla joskus koitissa. Pitää sitä huilata. Ei voi aina olla. Joo. Joo. Thank you.